taaksepäin. Peli menee. No niin meneekin, se on päällä. Hyvä Sofia! Loppuu vaan! Jaksaa! Hyvin! Ihan helpon näköisesti se meni. No mä en nähnyt mitään, kun näin vaan tän kameran ruun. Tää mua opettanut, niin nyt se haluu mennä tuolla. Ai Sofia. Hyvin meni. Hyvä Sofia! Ei varmaan nyt. Mistä se oikein tuli? Mistä se oikein tuli? Mä katsoin tätä kameraa, en mä nähnyt. Se meni siis oikeesti läpi Nevada-kannosta. Ai jaa, okei. Okay. Hei tuet! Niin. Hyvä ässä läpi. Yksi on. Mitä lukeeta? Onneksi yksi ei taklannut. Hyvin potkui. Hyvä potku, koska jees. Hyvä. Sitten pitää vaan. Pallo pois! Maassa on hyvä! Lakki vaan rauha! Lakki! Mulla vaan menee. Sille ei oo 10 metriä. Missä? Hyvin, Kati damitti. Oi, ei se mitään. Päälle vaan! Tekärro! Niin vaan! Yes. Hyvin. Katilas aukkosi. Mene! Kasalla oli se. No nyt ehkä sitä Nyt voisi ehkä viedä vettä jo. Onko vähän erinäköistä kuin tuo edellä? Kyllä antaa ne pallot pois. Liukuu! Oi! Ei tuomari mitään. Jätää! Ulkoa! Taas oli korkea. Sitten noille pallot huomaan. Taaksepäin jatkaa vaan! Laitaan vaan! Joo, oi! Vähän vielä lähelle menee. Nyt voin olla ihan leveällä. Kaikki 7 oltiin niinku tällä kentällä. Niin on. Tässä on ihan rauhassa vaan naps. Ja... Varotaan sitä blindia. Sinne ne menee. Onneksi te saa sitä. Päälle vaan! Hei! Yes. Ei! Siit vaan! Try! Menikö sä? Hyvä, hyvä. Hei, voisiko joku viedä? Uskoisiko ne ollenkaan vai eikö se nopeet? Niin on, jos te totesit, että se on kaukaa laidasta, kun tehdään pisteitä ennemmin. Miksei?
Mä katsoin vaan se, että turha juosta tonne, se kaikki juoksee palloon takaisin. Otetaan myös väliin vähän. Aika monta! Aika monta! Puolustus, kato! Ai, hyökkäys. Noniin. Jalka saa! Mene! Juokse! Mene! Joo, mene! Hyvä! Oi! Se oli hieno. Se oli Du schläfst ihn und ist aber wieder schlecht. Magst du ihn auf dem nassen Boden laufen? Würde auch helfen. Willst du gehen mit dir hin? Ai mä sit voi viedä vesiä, jos menisi päin. Se tuli liian kuuma vaan, mä voin tehdä näin. Siis siitä. Ei se sit erotu. Tai erotu. Oho, ei mennyt just. Puoli aika. Voit laittaa pausaan. Joo.